What's up guys, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa puhutaan ydinenergiasta Suomessa. Ydinenergiaa käytetään Suomessa aika paljon. Noin 40% Suomen sähköntuotannosta tulee ydinenergiasta. Suomessa käytetään ydinenergiaa lisäksi myös tuuli, vesi ja aurinkovoima. Ydinenergia tulee ydinreaktoreista, joita on Suomessa tällä hetkellä 5 kappaletta. Suomessa sijaitsee tällä hetkellä 5 ydinreaktoria, joista 3 on Olkiluodossa, 3 on Olkiluodossa ja 2 on Loviisassa ydinvoimaa paikassa siellä. Ydinvoiman haittapuolena on se, että se tulee kauheasti semmoista outoa höyryä ilmaan. Se höyry on muuten vesihöyryä. Eli siis itse asiassa se höyry ei ole yhtään vaarallista, vaan se vaarallinen juttu on se ydinjäte! Ydinjäte on siis jätettä, joka tulee ydinenergiasta, kun sitä tuotetaan. Ydinvoimalassa poltetaan uraania ja uraanin palaessa se synnyttää lämpöä, joka muuttaa sitten sähköksi. Ongelmana se, kun uraani on palanut, tulee vaarallista ydinjätettä. Ydinjätettä syntyy ihan törkeen paljon. Ydinjätettä syntyy yhteensä 70 000 tonnia. Eli siis ihan tajuton määrä. Ja 70 000 tonnia on se määrä, mitä syntyy vaarallista jätettä. Sitten syntyy vielä kaikkea muuta ydinjätettä, mikä on vähemmän vaarallista. Ja miten ydinjäte voi olla vähemmän vaarallista. Ydinsäteilyä ja kaikki meistä muuttuu robotteja. Ydinjäte ei lämmitä tai kuormita maapalloa sillä tavalla kuin vaikka fossiiliset polttoaineet. Mutta ydinvoimassa on sitten se ydinjäteongelma. Kuitenkin melko monet suomalaiset käyttävät ydinvoimaa ja se onkin halvempi vaihtoehto kuin esimerkiksi tuuli- tai vesivoima. Ydinjätteen vaarallisuuden takia on myös huolehdittava hyvin paljon turvallisuuskysymyksistä. Suomessa ei ole tähän asti sattunut mitään kauhean vakavia ydinvoimavaurioita tai onnettomuuksia, mutta Suomen naapurimaassa Venäjällä itse asiassa entisessä Neuvostoliitossa tapahtui kauhea Tsernobylin ydinvoimala onnettomuus, jossa kävi kauhean pahasti ja sitten kuoli ja ne tuli syöpää ja kaikkea. Ydinvoima ei ole mikään leikin asia, se on myös tosi vaarallinen ja voimakas väline. Siksi on myös kehitetty ydinpommeja, mitkä on tappavin ja tuhoisin ase, mitä on kehitetty. Valitettavasti. Ydinvoiman plus miinus nolla. Jotkut ihmiset tykkää enemmän ydinvoimasta, jotkut vähemmän. Itse suosin mieluummin aurinko- tai tuulivoimajuttuja, koska ne ovat ympäristöystävällisempiä vaihtoehtoja. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Muista sitten like button and hit the bell. Tilaa kanavaa totta kai. Moro!